Sitten aloitetaan. Edustaja Ojala-Niemelä, olkaa hyvä. Arvoisa rouva puhemies! Isänmaa on vakavassa kriisissä. Hallitus on omalla toiminnallaan ajanut Suomen työmarkkinat kaaokseen. Olette ottaneet työnantajien paikan sopimuspöydässä. Tämä on tietoinen valinta, ja vastuu on yksin teillä. Hallituksen aikaansaama poliittisten lakkojen aalto johtuu teidän jääräpäisyydestä olla kuuntelematta toista osapuolta, työntekijöitä. Työntekijät ovat kyllä esittäneet hallitukselle vaihtoehtoja, mutta kieltäydytte kuuntelemasta ja neuvottelemasta. Nyt tilanteen aukaisemiseksi tarvitaan johtajuutta. Sitä ei teiltä löydy, vaan Suomi-laiva ajaa kovaa vauhtia karille seurauksista piittaamatta. Pääministerin sijainen, valtiovarainministeri Purra, te lupasitte ennen vaaleja, että työntekijöiden lakko-oikeuteen ei kosketa. Oletteko valmis löytämään tasapuolisen, kaikkia osapuolia tyydyttävän ratkaisun tilanteeseen? Oletteko valmis avaamaan aidot neuvottelut, jossa kuunnellaan myös työntekijöitä? Vastauksia, ja kukas vastaa? Valtiovarainministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Tilanne työmarkkinoilla ja julkisessa taloudessa ylipäätänsä on hyvin huolestuttava. Hallitus vie hallitusohjelmansa mukaisia toimia, jotka ovat välttämättömiä eteenpäin. Työmarkkinoille esitetään toimia, joilla pyritään helpottamaan meidän työllistämisen mahdollisuuksia, helpottamaan yritysten toimintamahdollisuuksia, lisäämään meidän kilpailukykyä, korjaamaan niitä jäykkyyksien aiheuttamia ongelmia, jotka Suomeen ovat syntyneet. Valitettavasti suhteessa verrokkimaihimme me tulemme merkittävästi takana. Yksinomaan poliittista lakoista, jotka on suunnattu hallitusta ja hallitusohjelmaa vastaa ne käynnistäneet tahot. Eli tässä tapauksessa AY-liitot ja niiden johtajat. Ja hallitus on koko ajan neuvotellut tietyistä kysymyksistä, on ollut työryhmiä. Valitettavasti työryhmiin eivät kaikki ole halunneet osallistua.